Oui, mais t'arrêtes de. Heitä se lumi ukko. Älä. Heitä se lumi ukko, mä haluan nähdä. Mennä. Ei se mahu tosta. Ei se mahtunut tosta. Sun pitää laskee silleen, et sit kun se pompi jää laskeunu. No mä just koitin, mä koitin yli. Et sä ois käynyt vittu kouluun. Vittu. Jätkä ei ollu Matin tunnilla. Vittu, en mä olin enemmän kuin sinä vittu edes pelin. Mä tein vielä duunin ja kävin vittu mikä jäi. Amu siihen. Päähän. Ei, paljon enempää. Ei vittu, anna mun pelaa vittu äijä. Noin. Mä näin sen tossa. Ylälläkö? Joo, mulla ei oo pumppua vittu 5 HP. Ei vittu, eihän tuo jätkä edes osu teihin. Mä oon täältä nopea vittu. Ei vittu. Totta vittu. Mitä on HP? Vittu ei vittu. Mulla shotguni ääni, mut kuka ei kuollu. Mulla ei ois ollu shotguni vittu, jos ei ois ollu. Mä oon kuullu pistoli ja utsi ääni, shotguni ääni vittu. Kuka ei kuollu missään vaiheessa. Jake, mitä siellä tapahtuu, Jake? Juokse portaan hyppä vittu. Ympäri vittu. Kolme ei oo vuorotteli. Yksi kierros, ampu kierros. Ei voi olla. Jengi sitten silleen niin, että sinä attack toiseen vuorotelle, kumpikaan ei ampunut yhtä aikaa. Joo. Tommonen mä sanoin. Sulla oli vaan... Rata juoksu. Sulla oli defense. Mitä? Tiedätkö niitä old school Pokemon pelejä, tiedätkö? Tiedätkö miten niitä pelataan, niin just oliks siinä semmonen tilanne? En mä osannut siihen. Ja sit mä oon SMG, sit mä vastaan vittu siis. Mulla oli medari, mä mietin vittu vedäks mä sen, mut sit vittu Monder taas peli sen tänne. Oisit vetänyt saanut. Ois saatu jo neljäs kierros juosti. Tiedättekö vittu YouTubessa on niit vitun paskoi hetki, noob hetki vittu, mitä oli sellanen. Mulla onko naurata, kun Cengman pidätti nauroa siellä. Se näytti vittu hauskalta. Valintaa! Tummali. Jön, pystyt tulla hiilaan, vittu. Joo, oota. Vittu mikä luutti, täällä on Monter, sä menetit ison luuti, oi. Oota mulle jotain, kun AR tilalle, mun on harmaa AR. Meni jo. Malik, tuu mä kuolen, vittu. Meen rajalle, en mä voi tehdä. Mulla vittu, mulla on 30. Mulla on 30. Vittu on vittu. Tää on vittu. Ton syy vittu, mennään taistelemaan, nyt kuoltiin. Mä sain ne, molemmat. Niin, kun sä jätit sen yksin. Mitä sulla on? Ei sillä ole mitään hyvää, mä katsoin. Mulla on vaan mini vitosta viis. Mullakin mini. Mikä tää äärä? Harmaa. Harma. Hieno, onks se bandage? On, rauha. Seuraava rääkää. Joo. Niin se vanha SMG otettiin. Varo trappi! Missä? Paina vittu siitä! Älä ammu, vittu, unohda. Vittu, nyt tulee. Vittu, ootte kusessa. Vittu, ootte vitun kusessa, vittu.
otat pidä shotgunin käden tiukasti siitä kiinni sen. Ei juosta sitä. Täriseeks se etusormi R2-selviin? Älä heitä sitä ja laita illopalloa ja palaa. Nyt ihan hyökkää vittu kun haukka. Nyt check check me! Ylhäällä. Oh my lord! Nice. Ei sinulla ole! Oli sinä se. Toinen äijä tulee! Vielä eri tiim! Ai vittu. Tää lataa vittu kauan. Täällä. Tuo avaa monen. Monne tuo avaa tää. Tuo avaa tää. Täällä on shieldi. Tää ilmapallo. Se mikä se on. Avaa, miks et avaa? En mä tiedä mikä tää on. Täällä on mini. Ei tullu mitään. Mä otan sen. Vittu ihan äijä trollaa meitä. Vittu sä tulee hullu äijä. Se oli ilmapallo. Tuut sä hakee shieldin täällä. Ei vittu. Vittu, 20 HP vannon. Oh! Nää oli eri jengi. Vielä on kaks äijä. Varo! Oh my god, yks edään! Se on heikko äijä. Sairas! Yks HP, vittu. Se oli... Ai yks HP. Wanderilla yks HP. Wander, sä oot legenda, vittu sä oot legenda. Mä avaan sun nimis vittu Fortnite-koulutusohjelma. Okei. Nais veli, nais. Ui vittu, oliko täällä Anse? Ei varmaan. Äijä meni jo vittu. Vittu, lootit vittu hakeeko. Oo, oliks tää Anse vittu? Tossa meni siellä. Vittu, turpa kiinni. Jätkä vittu oti skaari ja heiti mua vittu pumpuu tohon näin vittu. Kaks AR vittu. Ui. Ai, vittu se on tähän. 60. Sinkä? 60. Aha. Mä oonhan tehty. Joo, mä näen. Toi, veri näin. Jee, vittu kova. Hyvä, Monder. Kuoliks sä heti, Monder? Joo, kuoli. Siellä on vitusti luut. Mä näen sen. Venatko mua, vittu? Kään. Shit. Metki. Mä oon vitu kaukana, ai. Sinkä? Ja ylös, joo. Täällä on campfire jollekin. Oi, kuultani Skaaru. Täällä on... Missä? Missä? Ei vittu, joku otti. Älä iäni usko vittu, sä kusettaa. Täällä on metkit ja... Paskoi aseet vittu kaikki. Ei, Kemola otti se kuultani haulikko. Mä sain kaikki sinis... En ottanut vittu, mulla on sininen pumppu vittu. Mitä selitä? Sulla on kaks, sulla on vittu... Toinen pumppu. Kultainen. Mikä pu... Vittu mikä äijä vittu. Mulla on sininen, älä kuuntele tota vittu. Kema, miksi sä oot noin kaukana? Mä oon takana vittu. Mitä sä selität? Ei tullut olla paljon ammoa enää. Me jeesa. Joo, se on noki. Me jeesa vittu. Missä sä oot? Ei vittu, kuka tää on? Jätkä vittu seinäs. Yritä osuu, man. Vittu ihan on hiljaa. Ei vittu, miks et ampunut niihin? Miks et osunut niihin? Vittu runkkari on hiljaa. Vittu jätkä ampuu, vittu se ei edes kattonut suun päin. Jätkä ampuu vittu viis sotti ei osu. Joo. Vittu. Kuuluu vitusti ääni, ei kuuluu peli ääni pistää. Laita toinen. Ui vittu, mä tappelen. Täällä joku mukaan vittu. Joku mä vielä mä tanssin kuule. Täällä vittu, me tanssittiin täällä. Hei vittu, missä mä oon kuullut vittu peliääni yhtään. Tää on vittu paska tää Fortnite chatti vittu.